Moikka kaikille ja tervetuloa mun uuden vlogin äärelle. Tänään ollaankin jo keskiviikkopäivässä. Vitsi, nämä päivät vaan rientää vauhdilla ohi, vaikka kyllä sitä kaiken näköistä kerkeä touhuumaan, mutta välillä tuntuu, että mihin nämä päivät oikeasti lentää. Palataan näissä klipeissä vielä tuohon maanantai-iltapäivään. Tein tosiaan nakkikeittoa. Ja sitä on tosiaan syöty nyt muutama päivä. Tänään täytyy tehdä joku uusi ruoka. Täytyy miettiä. Eilen syötiin tuo keitto oikeastaan loppuun, niin siitä ei enää tälle päivälle riitä. Mutta sadepäivää vietellään tänään keskiviikkona. Nyt kun katsoin ikkunasta ulos, niin siellä sataa ihan urakalla. Mä oon heti aamusta taas läppärin äärellä vlogin editointihommissa. Ja tosiaan mennään hetkeksi vielä tuohon keiton valmistukseen. Mä oon täällä ruoanlaitossa tosiaan nakkikeittoa meinasin tehdä. Pilkoin just perunat tähän, tai kuorin ja pilkoin. Ja kuorin myös ja pilkoin porkkanan ja sitten vähän sipulia. Mä ajattelin, että mä kuulotan nyt porkkanat ja sipulit ainakin tässä pannulla ensin ja sitten mä vasta lisään tonne kattilaan. Siellä saa nyt vähän aikaa tekeytyä. Sitten mä maistan vielä, että kaipaako se jotakin, vaikka lisää suolaa. Mä laitoin siis 2 lihaliemikuutiota ja pilkoin yhden suolakurkun myös tänne antamaan makua. Ja sit voi syödä. Nyt Julian tekemät herkkusämpylät, nää näyttää niin hyviltä. Siis näistä tuli niin pehmeä, että mä ymmärrän, miten Julia osasi tehdä tällaiset. Ja nyt mä syön. Otin vähän kermaviiliäkin tuohon keittoon. Nam. Tänään otettiin vähän tämmönen extempore-lähtö. Mennään tuonne vasemmalle. Tultiin Kuusijärvellä käymään. Otettiin Luna-autoon mukaan. Ja ei mennä tuonne rantaan, koska sinne ei saa viedä koiria, mutta me kävellään täältä takaa. Parkkipaikalta pääsee tosi hyvin pururataa pitkin. Ihana savusauna tuoksu. Oi vitsi, tekee hyvää päästä vähän kotoa pois. Mä sain vlogin editoitua jo aamun varhain, niin nyt voi päivällä sitten tehdä vähän jotain muutakin. Täällä on ihan savu tommonen. Kato, pilvi. Savusauna käryää. Tuoksuu ihan superkivalle. Ja täällä on aamusta rauhallista, ei ole paljon porukkaa. Mutta on siellä joku jo uimassa. Haluatko sä pulahtaa? Siis täällä on kyllä niin kaunista. Tuolla saunojen kohdalla oli kyltti, että koirien ulkoilutus kielletty, mutta me nyt ei mennä tuonne ranta- tai niin ranta-alueelle, missä lapset ja muut ihmiset ui. Me ollaan vähän täällä taaempana, plus mulla on kuitenkin koira kytkettynä. Tosiaan kierrettiin Kuusijärveä ja jäätiin yhdessä kohtaa sitten semmoisen kannon päälle. Meillä oli vähän vesimelonia mukana ja Julia oli ottanut Lunalle semmoisen herkkuluun. Ja niin ne siinä syötiin, mutta tosiaan ei kauan pystynyt siinä istua, kun ei toi meidän Lunamalta kyllä olla paikalla yhtään. Se olisi niin kuin koko ajan menossa ja jatkamassa matkaa ja niin kuin ihan semmoinen, niin kuin koko ajan piti olla niin kuin menossa eteenpäin. Et se on kyllä meidän koiralla haaste, tuommoinen niinku paikalleen rauhoittuminen. Mutta anna olla sitten kotona, kun joku meistä syö jotain, niin sehän istuu siinä niin rauhassa, ei liikahda mihinkään. Mutta mä ajattelin, että tuolla on niin paljon hajuja ja uudet reitit, niin ei ole kyllä mikään ihme, että oli kova meno taas Lunalla päällä.
Tänne on tehty tosiaan esteetön kulkukin, tänne pääsee pyörätuolilta. Ihan superhienoksi laitettu kyllä tää alue. Et sä mee sinne. Eikö se ole ihana? Ei. Tähän pääsis kato ihastelemaan. Ihan superhieno. Ei mee Luna sinne. Ihan supernätti paikka. Siis ihan vaan tulla niinku ulkoilemaan. Mut täällä on tosiaan noi tulentekopaikat, missä voi grillata. Tuolla näkyy ihan toi Kuusijärven niinku virallinen toi uimaranta. Ja tosiaan tässä näkyy toi katettu grillipaikka. Tosin nätit noi pöytäryhmät ja siinä oli roskis ja tosiaan tää esteetön kulku, että pääsi ihan tohon veden äärelle lähelle. Todella nätiksi laitettu mun mielestä. No tässä on tää meidän pieni pysähdyspaikka. Se Luna sai tommosen herkkuluun, ensin se sylkäs sen pois ja lähti taas jonkun hyvän hajun perässä tonne vasemmalle, mutta sit varmaan huomasit, kun me istutaan ihan rauhassa ja syödään näitä vesimeloneja, niin sitten hänkin rupesi popsimaan sitä luuta tuossa meidän vierellä. Tää kyllä hassu tää meidän koira. Mut joo, tosiaan tässä hetken istuskeltiin, siinä oli kolme sorsaa lähistöllä, katsottiin mitä ne touhus ja sit jatkettiin matkaa. Tuossa lensi joku helikopterikin meidän ohi, mä yritin saada siitä kuvaa, mutta se meni niin nopeasti, että en ihan hirveän hyvin ehtinyt perää ton kameran kanssa. Ja sit vielä kun Luna tuossa säätää omaa vierellä. Mutta jatkettiin matkaa tästä grillauspaikasta sitten eteenpäin. Päätettiin tässä vaiheessa, että lähdetään kiertää toi koko järvi ympäri. Muuten olisi jäänyt aika lyhyeksi meidän ulkoilut, jos me oltaisiin tässä vaiheessa jo käännytty takaisin autolle. Mutta voi että, miten nätin näköistä oli, eikä tosiaan ei ketään. Muutama joku ulkoilija tuli meitä vastaan koko ton lenkin tai meidän ulkoilun aikana, mutta muuten sai olla ihan rauhassa. Ja tää meidän kesä menee oikeastaan kotosalla. Meillä oli vaan se Viron reissu, mikä tehtiin. Se oli semmonen meidän isompi reissu tänä kesänä, mutta nyt vaan ollaan ja nautitaan tämmöisistä ihan tavallisista ja arkisista jutuista. Ihana pysähtyä tälleen niin kuin heinäkuussa vaan olemaan ja elämään ihan semmoista kotiarkea niin kuin myös kesällä, että ei se kesä tarvi olla semmoista suorittamista ja hirveitä menoja sinne tänne ja tuonne, koska sitten nekin kaikki ne vaatii rahaa ja vaatii suunnittelua ja varsinkin jos on koira, niin tuotiin hetki sitten kotiin, lämmitettiin eilistä nakkisoppaa. Mä menen tuonne etupihalle syömään. Mä syön kermaviilin kanssa. Superhyvää. Ja sit mä tein itselle tämmösen ruisleivän. Mä taidan mennä tuohon etupihalle nautiskelemaan, kun siellä on vielä varjo. No niin, keitto syöty. Maistupa hyvälle. Se on muuten jännä nuo keittoruuat, niin ne vaan paranee, kun toi keitto on niin kuin tuolla jääkaapissa. Vaikka muutamankin päivän, niin se vaan jotenkin paranee se maku. Oli ihan super hyvää. Nyt tuolla meni ihan pilveä aurinko tuossa ulkona. Mä tulin sisälle keittelemään kahvia. Ja sit kun mä oon juonut kahvin, niin voitaisiin mennä katsoa sitä arvontaa, mihin mä lupasin palata, eli maanantai oli viimeinen osallistumispäivä, niin voitaisiin arpoa ne voittajat.
Sitten lähdetään katsoa täältä näitä kommentteja, kun olette osallistunut arvontaa. Täällä on huimat 94 kommenttia jätetty tuon arvontavideon alle. Niin mennään katsoa nyt ja mä scrollaan sieltä sitten voittajat. No niin, täällä näitä nyt olisi. Sitten lähdetään katsomaan. Mä oon tosiaan kaikkiin käynyt sydäntä ja peukkuu laittamassa. Tai ainakin sydäntä muistaakseni. Taisin, kyllä mä oon tainnut kummatkin laittaa, että mä oon niinku huomioinut. Ihana, kun ootte osallistunut näin paljon. Mut siis täällä on ihan hirveästi. Olisi ihan antaa niinku kaikille palkinto, mutta katsotaan miten käy. Mä sit jossain vaiheessa vaan pysäytän johonkin kohtaan, niin katsotaan kuka sieltä napsahtaa. Otetaan nyt ensimmäinen. 1, 2, 3. Sanna. 1999. Sannalle lähtee ensimmäinen ylläri. Ja mulla on täällä virallinen valvoja, Julia on mun vieressä. Julia laittaa nyt ylös. Sä laitoit. Eli @Sanna 1999. Onnittelut. Sinulle lähtee pieni ylläri. Ja sit katsotaan, saiko sä ylös sen. Sitten toinen ylläripalkinto lähtee. Katsotaas. Apua, teitä on täällä paljon. Ja kolmosella taas. Oho, nyt mä menin pois nyt sieltä kommenttikentästä, apua. Yksi, kaksi ja kolme. Karo. @Karo kamppaa. Sulle lähtee toinen palkinto. Jei, no niin, siinä meillä on nyt arvottu kaksi henkilöä. Kiitos kaikille, ketkä olette osallistunut ja kiva, kun olette ollut aktiivisia ja seuraatte mun kanavaa. Ja tosiaan käykää vielä painaa sitä tilannappia, jos ette ole vielä tilannut kanavaa, mutta se ei ollut mikään ehto, että voi osallistua arvontaan. Mutta olisi kiva, jos käytte tilaa, kun ja jos seuraatte mun vlogeja.